tuo valtava sanoma, mikä tuossa tuli, että älä yhtään pelkää, sillä Jeesus sinua rakastaa. Ja todella Jeesus tahtoo sen oikein tulikirjaimin meidän sydämeemme piirtää tuon valtavan asian, että Jeesus rakastaa todella meitä ja todella ristin luona on aina rauha. Ihanat sanat oli tuossa laulussa, että vaikka elämässä olisi kovia myrskyjä ja murheen pilviä, niin voidaan kokea, että ristin luona on aina rauha ja siellä on lepo. Mun sydämeeni aamulla tuli, kun rukouksessa oli Jumalan kasvojen edessä, niin tuli eräs vanha hengellinen laulu. Totisesti kannoit sairauteni, voimatonna väistyi eestäs kyy. Totisesti olet autuuteni, olet ikikiitokseni syy. Tänä päivänä Jeesus on myös minun ikikiitokseni syy. Ja kiitos Jumalalle, että hän on voittanut kaikki vallat ja voimat. Ja hän on murtanut kaikki vallat ja voimat. Ja tänä päivänä me saamme antaa Jeesukselle kunnia. Saamme oikein Jeesuksen toivottaa tervetulleeksi. Jeesus, tule minun sydämeeni, Herra, valtaa tämä temppeli, valtaa kirkkaudellasi, sinun läsnäolollasi, sinun valtavalla yliluonnollisella voimallasi. Kun sinä astut tähän tilaan, niin me tunnemme ja me koemme sen, että Jumalan taivas on läsnä. Ja sitä tämä aika kaipaa, että Jeesus Kristus astuu siihen tilaan, missä ihmiset ovat ja he saavat vastaanottaa tuo evankeliumin sanoman, joka voi nostaa sieltä pohjan mudista, nostaa autuuden kalliolle ja antaa suuhun uuden virren. Kiitos laulu Jumalalle. Ja mekin saamme tänä päivänä kiitoslaulua ja kiitosvirttä hänelle veisata. Ihan muutama sana, ajatus Jumalan sanasta. Täällä Matteuksen evankeliumin, sen luvussa 9 on tällaiset sanat, jakeesta 35. Ja Jeesus vaelsi kaikki kaupungit ja kylät ja opetti heidän synagogissaan. Ja saarnasi valtakunnan evankeliumia ja paransi kaikki naisia tauteja ja kaikki naista rainautta. Ja nähdessään kansanjoukot, hänen tuli heitä sääli, kun he olivat nääntyneet ja hyljätyt, niin kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Silloin hän sanoi opetuslapsillensa, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoikaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elonkorjuuseensa. Jeesus julisti sanaa. Hän saarnasi evankeliumin sanaa. Ja tuossa sanassa on tänä päivänä vielä voima. Se voi vielä katkaista syntikahleet. Ja Jeesus paransi sairaita. Ja kaikkia, joita erilaiset vaivat ja heikkous rasitti. Ja minun sydäntäni alkoi puhutella tuo lause, hänen tuli sääli. Hänen tuli sääli. Ja vähän katsoin sitä tietosanakirjasta ja siellä kerrottiin, että tuo sääli-sana, se on kaikkein voimakkain sääliä ilmaiseva sana. Ja sitä on käytetty evankeliumeissa vain Jeesuksesta Kristuksesta. Se oli sellainen sääli, joka aivan kuin kääntää sisukset ympäri. Se on niin voimakas se rakkaus ja sääli, mitä hän tunsi näitä ihmisiä kohtaan. Kun hän katseli tätä ihmisten kipua ja sairautta, katseli surevia ja nälkäisiä, yksinäisiä ja eksyneitä, niin Jeesuksen tuli sääli. Ja tänä päivänä itse rukoilen, että voi Herra, kun sinä voisit niin lähellä olla, että sinä voisit katsella minun silmieni kautta tätä maailmaa. Että sinä voisit minun kätteni kautta koskettaa jotain kärsivää lähimmäistä. Että sinä voisit minun jalkani niin vallata, että minä voisin juosta vaikka vuorille ja viedä tuon evankeliumin viestin. Sillä tänä päivänä
jotka ilosanomaa vievät. Kiitos siitä elävälle Jumalalle. Ja tämä työ, tämä hengellinen työ, me tiedämme, että se ei itsestään tapahdu, vaan aivan niin kuin Jeesus sanoi, se tapahtuu rukouksen kautta. Se tapahtuu rukouksen kautta ja se tapahtuu kasvun kautta. Aivan niin kuin opetuslapset, heistä ei tullut heti apostoleita ja opettajia, vaan he olivat ensin oppilaita. Ja itsekin saan olla oppilaana Jeesuksen jalkojen juuressa. Ja että voi antaa toiselle jotain, täytyy ensin ottaa itse jotain vastaan. Ja olen kokenut omassa elämässäni sen, että kun sydän saa olla mukana, niin Herra siunaa sen työn, mitä me teemme. Kun hän saa meidän sydämemme aivan vallata läsnäololla sillä tavalla, että kun me katselemme, me tunnemme kipua ja me tunnemme tuskaa. Kalliin iäisyys sielun puolesta. Kiitos Jumalalle tänä päivänäkin. Herra antaa armonsa meille ja kun hän antaa meille tehtävän ja valtuutuksen, niin hän antaa myös auktoriteetin. Hän antaa oikeuden tehdä sitä työtä, käydä hänen nimessään, viedä, heittää ne verkot sinne maailman mereen Jeesuksen nimessä. Ja kun Herra antaa tämän oikeuden, hän myös antaa pätevyyden, hän myös antaa valtuutuksen. Ja jotenkin koin, kun tänne tulin, että Jumalan pyhä henki tahtoo tänä päivänä valtuuttaa. Hän tahtoo pukea voimallaan, kirkkaudellaan, pyhyydellään, puhtaudellaan. Hän tahtoo sanoa sinulle, katso, minä lähetän sinut. Katso, minä lähetän sinut ja sinä olet minun. Kiitos siitä Herralle. Ihan muutama sana tähän vielä. Kolossalaiskirje, 4. luku, jakeet 2 ja 3. Olkaa kestäväiset rukouksessa ja siinä kiittäen valvokaa. Rukoillen samalla meidänkin edestämme, että Jumala avaisi meille sanan oven. Puhuaksemme Kristuksen salaisuutta, että Jumala avaisi meille sanan oven. Sitä oikein pyydän tälle lähetysavunkityölle, niin kuin Herra on avannut näitä kenttiä, että hän yhä edelleen saa avata sanan oven ja saa pitää ne ovet auki, että sitä työtä voidaan tehdä. Herra tahtoo niitä avata, että me saamme julistaa Kristuksen salaisuutta. Se on todella ihmeellinen salaisuus, kun se oikein me oikein ilemme sen itseemme oikein. Jokainen solu ottaa vastaan sitä Kristuksen salaisuutta. Ja että me voisimme puhua, Paavali oikein pyysi rukoilemaan, että mä voisin puhua niin kuin mun tulee puhua. Etten mä puhu omia sanojani, vaan Herra, että ne olisi voideltuja sanoja, mitkä vihmotaan Jumalan taivaasta, kun ne Jumalan virrat lähtee liikkeelle. Kiitos siitä Herralle. Vielä, onkohan kello jo paljon? Ei onkohan mitä paljon. Joo, vielä täältä 2. tessalonikkalaiskirjeen 3. luvusta, tämä 1. jae. Sitten vielä, veljet, rukoikaa meidän edestämme, että Herran sana nopeasti leviäisi ja tulisi kirkastetuksi muuallakin kuin teidän tykönänne. Tämä rukous on niin valtava voima, että kun me alamme rukoilemaan työmiehiä elon Herralta, työmiehiä, niin siinä käy pian sillä tavalla, kun me panemme sydämemme liikkeelle, me huomaamme, olemme itse siellä kentällä. Me olemme Jumalan tulessa, me palaamme Jumalan tulesta ja Jumala toteutuu.
uutisesti lähettää, mutta siinä voi käydä kyllä niin, että siellä menet sinäkin aika lujaa. Kun Herra saa sinua koskettaa, niin sinä myöskin, Herra voi avata sinulle sanan oven. Kun sinä oikein kiittäen valvot, niin tapahtuu tuo sana, että Herran sana nopeasti etenee. Tätä rukoilen tämänkin lähetysavun ja kaiken Jumalan valtakunnan työn kautta. Herra, anna sanasi mennä nopeasti eteenpäin. Että mahdollisimman moni sielu tulisi pelastetuksi ja että Kristuksen nimi näkyisi kirkkaana. Se on ihana nimi, se on kirkas nimi, se on voimallinen nimi. Ja vielä yksi ajatus tähän, Jesaja 52, täällä on tällainen sana jae 6. Sen tähden minun kansani on tunteva minun nimeni, sen tähden se on tunteva sinä päivänä, että minä olen se, joka sanon, katso tässä minä olen. Sen tähden minun kansani on tunteva minun nimeni. Ei ole mitään suurempaa asiaa munkaan omassa elämässä, kun mä saan tuntea Jeesus-nimen. Mä saan oikein tuntea sen luissa ja ytimissä, että se nimi on niin valtava, että se on illalla viimeisenä mielessä. Ja se on aamulla ensimmäisenä mielessä, kun silmät avaa, on tuo Jeesus-nimi, kun hän saa vallata. Ja tämä taivaallinen Isä, vapahtaja Jeesus, hän tahtoo tänä päivänä sanoa sinulle, joka olet taakoitettu ja olet ahdistettu ja odotat hänen kosketustaan, niin Herra tahtoo sanoa sinulle, katso, tässä minä olen. Katso, tässä minä olen. Sinä olet ajatellut, että Herra ei sinua näe. Mutta tänä päivänä hän sanoo sinun sielullesi, katso, minä olen tässä, sinun vierelläsi, olen sinun auttajasi ja minä rohkaisen sinua, minä nostan sinua, minä kannan sinua ja minä vien sinua läpi monien vaikeidenkin tilanteiden. Hän vie niiden läpi, hän johdattaa, hän vahvistaa sinua. Ja todella sinäkin saat nähdä, kuinka Herra ilmestyy sinun elämääsi, sillä me tiedämme, täällä jakeet 10 ja 11 on tällainen sana vielä. Herra paljastaa pyhän käsivartensa kaikkien kansojen nähden, ja kaikki maan ääret saavat nähdä meidän Jumalamme autuuden. Tämä näky on minunkin sydämessäni, minun pienessä sydämessäni, kun olen saanut tämän omassa elämässäni kokea jo aika nuoresta, niin että Herra voisi paljastaa pyhän käsivartensa. Tuo ihana pyhä käsivarsi, hän on Jeesus Kristus. Hän on koko maailman toivo. Hän on koko hukkuvan maailman toivo, että kaikki kansat rientäisivät hänen luokseen. Ja maan viimeiset ääretkin saisivat nähdä hänen kunniansa. Muuallakin kuin Leväsjoella ja näillä alueilla ja Baltian maissa. Ja tämä kirkkaus menee sitä kautta eteenpäin, että me Jumalan kansa voimme jättää Baabelin orjuun. Saamme jättää taaksemme sen, mikä on tästä maailmasta. Saamme kokea sen sanan, niin kuin Jesaja sanoo, puhdistautukaa, puhdistautukaa, te Herran aseen kantajat. Puhdistukaa, että sen hän saa katkoa kaikki kahleet meidän sielustamme. Ja me saamme kokea, me olemme vapaita. Me olemme vapaita Jeesuksen ihanassa nimessä. Me saamme tuntea ja kokea, kuinka pyhä veri puhdistaa. Ja saa alkaa alusta, saa uuden voiman, saa uuden näyn, sillä niinhän Herra sanoo, katso kutsuani ja armolahjojani, minä en kadu. Saako Herra siunata tämän hetken ja tämän päivän
tästä eteenpäin. Aamen.